Helvetti, tänne tulee kylmä, kun on ikkunat auki. Noni. Eiköhän jatketa matkaa. Tosiaan kelattiin, että... Oi vitu vilkut. Tosiaan... Kelasin, että voitais tota noin niin vaikka... Jos meidän pitää tutkaa vaikka itäiselle motarille tai vaikkapa tota noin niin tänne noin niin. 210, onko yhtään vapaata partioa tarvis kuljetusta? Tota noin. Kaksataa pyytää kuljetusta, että kolme ryöstä jää kiinni, mutta kaksi autoa kuljetettavana. 243 vapaata pitkälle, pistätkö kutsua tulemaan? Kuitti. Kaksi, neljä, kolmenne matkalla. Joo, tosiaan kenttäjohto pyysi tota noin niin kuljetus tota noin niin kahdelle kaverille tai yhdelle ilmeisesti Espooseen kautta Vantaalle. Kaverit tulee kyllä nopeasti ratusta mukaan tuolta. Tää 203 on siinä hyvä auto, mutta tää on helvetin nopea, mutta... Sitten jos tää lähtee jonkun sporttiauton kanssa viivoille, ja... niin kyllä jättää se sporttiauto. Mutta kyllä tää kiihtyy ihan jumalattomasti. Siinä mielestä on helvetin hyvä. Onhan tähän hieno ja kätevä autokin. Mennäs vähän lujempaa. Teemme koko päivän yhdellä motorilla. Eikä täältä se vaaranneta. Menee muuten vittu ikuisesti palaa perille. Tällainen tilanne. Päivä. Mä en ollut sademetsän kyyti, se on pelottava. No sun pitää nyt mennä se kyyti.
Sademetsä on pelottava. Helsinki kyrki, onko missä? Onko Kuusela, voi vittu. Joo. Hattu. Kuusela kakkonen lopettaa. Pitu joulutonttu. Kaks, meni kolmonen tässä kohteessa. Anne, tuleeko tää sun kyytiin? Totta vitussa. Totta helvetis. Voi vittu. Pistä se vaan sinne. Joo. Mitäs se Kuusela tekee? Lähetäänkö? Pitää tehdä. Jaahas. Sitten niin tota katoin, niin se oli lähtenyt vähän sijoittamaan siinä, että... Joo, mä mitäs huomaan. Mitäs näin oli tota noin niin tehnyt? Ryöstäni. Te varmaan hoidatte tuon aseman loppuun, että mä vien sen nyt sinne. Juu, ne ei jostunut ottaa mitään. Mä vien nyt noin asemalle ja mä oon tästä itä asian tähän ja lähden partioimaan. Hetkinen, poliisi! Onks tässä joku, joka pystyy ottaa vastuun tästä tilanteen hoitamisesta? Mun pitää lopettaa vuoro myös. Mä voin ottaa tästä. Se on kyllä toinen. Okei, mulla on kans, eli joka autossa on yks kyydissä. Eli nää on myös ne, ketkä on pahoinpidellyt siellä sairaalalla. On siellä ensihoitohuone. Eli siitä oli alkuperäinen etsintä kuulutus ja sit tuli vielä tää ryöstö. No itse asiassa... Tää vois varmaan ottaa vastuun tästä, kun joo. Mä lähden nyt kuljettaa tätä yhtä. Aloitetaan sen. Joo, mä voisin lähteä kans. Tota noin, niin. Kun nää kummiskin, näillä ei ottais ketään, koko nyt tulee kyytiä tällä hetkellä. On vissiin. No ihan lääkäri. Mun mielestä heilläkin on. Mun mielestä joka autossa on yksi. Joo, hänelle on määrätty sitten nuo nappulasi ja ne tota lääket. No ei tiedä, tässä seisys kyllä on varana, että mä lähden nyt viemään. Mä annan sulle tästä yhden lääkkeen, niin vielä. Kaksi, neni kolmonen kuljettaa tätä kaveri selli. Mä oon tehnyt mitään. Joo. Kyllä ihan paska. Mä olin tehty tehnyt. Mä. Aja kyllä ihan paskaa niin paljon, että ei pitää roida. Mitä? Mä olin vaan mukana. Venas ihan hetki. Olit mukana. Niin. Missä? Mukana. Missä? Ajelulla. Millä ajelulla? Autoajelulla. Joo, 210 kuljettaa. Mitä se ajelu koski? Ajeltiin ja katseltiin. Miksi? No miksi sä jäät tois kiinni? Kato laitokäärä. En mä voi, mulla on tässä sun kuljettaminen kesken. Mut siis mitä niinku... Äänypoliisit ilman syytä teitä kiinni jota. No näköjään otti. Taisi olla vähän yli. No niinpä niin. Of course. Eikö niin, että... Jos sä ampusit jonkun poliisin nenäessä... Niin mitä se? Eikö niin, että sä et oo silloinkaan tehnyt mitään? En oo. Kyllä mä nyt sen ties. Tää päivä menee sua kuskailles. Voi olla. Ei meillä kauaa tonne asemalle, varmaan me... Tästä mut jo pois taas. No joo. Sitä päivää voit ootella. Mitä pelät, millaista tuomio on tulos sulle? Ei mitään. Miksi sut oli kiinnotettuna? Joo, sen kun tietäis. No joo. Oisitko sen niiltä? Ei mun tarvit, kun saat siin.
Me mulle tarkkuuskivääri. Joo. Aa, mitä vittua. Saattana. Varmaan lommatkin autoissa. Varmaan kiva naarmukki. Tyy. No niin. Mutta varmaan. Uskois, että tossa tulis jotain. Hei, mitä vittu, mä en nää mitään. Mitä se on vielä turvallisuustarkastuksen? Ei mulla oo mitään. Eipä tietenkään. Käsiraudat mä ruottu sitä pois. Radio puhelimeen. Ja puhelinta on puhelimen. Vittu. No niin, loput voit pitää paitsi bensakanista. Irrota raudan. Joo. Kuka hoitaa tän kuusella näitten keissin 243? 249 voi hoitaa keissin loppuun. Me ollaan tällä hetkellä sairaalassa. Tän jälkeen tullaan asemalla Koskelan kanssa. Kuitti, täällä on nyt kaksi kaveria. Ainakin kuusella on täällä sellissä. 243. Kato päivä. Kuitti, me tullaan kohta sinne. Menee 3 minuuttia. Tuttuja. Neli. Kuitti, 243. Joo, kuusella sua tullaan myöhemmin kohta tonoin, kun on päässyt sairaalta, niin tulee näin. 3 tunnin päästä. Näinpä. Koodaile, tai no et sä pysty koodailemaan, mutta... Anna mun puhelin siinä tuosta. No jää. Joo, mä tein sulle vielä tuon turvarin. Ne tulee ihan just tähän. Joo, no sieltä lähtee kaikki. Kaks, neli, kolmannen vapaa-ajan partia. 210 ilmoittaa vielä johtavalle partiolle, että täältä yhdeltä henkilöltä löysi laiton ase taskusta. Kuutti, 249. Pistä tota sinne varastoon, niin katsotaan sen jälkeen, kun ollaan tulossa täältä. 249. Johtavalle partiolle. Mitä helvettiä. En tiiä, saatana. Poliisi. No. Kuuluuko? Kuuluu. Tolla tässä ajoi semmonen kunnon hurjastelija tollasella rekaalla tästä just peruutti kaikki tosta noin ja ajoi yhden päältä täällä. Niin ja sit se lähti karkkuun. Se lähti ainakin tonne päin. Tota itäistä motaria. Tuntui merkit teurastaja ja teurastaja asui ja kaikki kalju. Ei ole. Mimmonen auto? Semmonen rekka. Valkoinen rekka, jossa puuttuu 210, et miksen mä saat täältä henkilöltä puhelinta pois? Koska sulla on oma puhelin 243.
Juuri mä katsoin. Miten mä toimin? Me 249 me tonne varastoon. Pistä talleta esine. Pistä puhelin sinne varastoon ja ota sen puhelin. Eli kolmannen liikenne pysäytys. Terve. Päivää. Tota noin niin... Olen vähän varovaisin, mun tuli vähän tärkeämpään menoa. Juu. Autokaapalan ruumiin. Ei vittu mikä matka. 2-3 matkalla tonne uusimmalle tehtävälle, missä autokaupalla on ruumiita. Helsinki 10 poliisin radiossa. Ensihoito poliisi. Kuule. Helsinki 1251, täällä kanahoitoautomestalla. Autokaupalla tapahtuu räjähdyksiä ja täällä on hakattu henkilö, joka nyt elvytetty. Tosiaan poliisin 243 matkalla sinne. Aattelin vaan ilman. Juu, Helsinki 1251 kuitta. Ja Helsinki 10 lattaa radio. Piti saada tarkennus, että siellä on 210 ilmat vielä, eli Tatu Monosella oli toi käsiase, ampuma-ase. Toistatko vielä nimen? Tatu Mononen. Mennään tänne kyllä niin nopeasti kuin päästään, jos siellä kerätään henkirikoksia. Kyllä tää 280 kulkee. Kahdessa minuutissa päästä päähän mennään. Kaasupohjaa, saatana. Kaks, neli, kolmonen kohteessa. Mitä sä oon tehnyt? Johtava partio on siis 249. Juu, niin tota noin niin... Mikä vituin? Niin tota noin, mitä sä oot täällä tehnyt? Ajellut muita autoja päin ja... Tuhin tähän pyörällä. Sitten ajoin yhtä autoa päin ihan ekaks mä ajoin ihan vahingossa päin. Sitten on yksi ajo, joka huutaa mulle. Yrittää ajaa mun autoa mun ylitte. Sitten mä lähden tota siellä pyörällä tuonne aidan taakse tuonne tien toiselle puolelle karkuun, ettei saa ajaa mun yli. Ja sitten
sanoin, että tuu tonne jutellaan, tai mä tuun tuohon sisälle, se alkaa uhkailemaan, se oli yksi tuolla pesäpallomailla. Ja sitten sen jälkeen, kun hän alkoi uhkailemaan, meni mun pyörällä vähän kauas, kun mä haluan, että lyö mun pesäpallomailla. Sitten käskin koko ajan tulla tähän näin juttelemaan, mitä on tapahtunut, ja sitten ne lyö mun pesäpallomailla tuossa päähän. Aika hyvin niin muistat tämän kaiken anteeksi, tilanteen tota, tästä, hei, että juu, sellainen homma tässä näin ja... Sulta ei oo kysytty mitään! Hei, anteeksi, saanko lainaa poliisi? Siis sä kysytkö mun sieltä jälkeen sen senkin vielä, kun tähän tänne päin. Joo, tota, mä olin itse meditoimassa joku 15 minuuttia tossa, mutta siis mä näin... Hei, mitä nyt mä sanoin, että saanko mä poliisi tänne päin, mä en kysynyt ketään muuta, kiitos. Joo, niin tota... Toi, tää punatakkinen kuva tässä nyt häärää, niin tota, ennen kuin mä lähdin meditoimaan, niin pyöri tässä polkupyöränsä kanssa ja aveteli meidän autoja päin. Täällä ja tota, toi, hei ihan oikeesti, mitä tässä nyt, taas joku tori koko mun ympärillä, no joo, juu. Korhonen. Juu, joo, mennään ihan sekka. Juu tota, ilmeisesti oli pistetty poliisin viestiä tästä ja kaverista. Vetelee täällä ympyrää. Juu, onks tota noin pahoinpidellä ketään? Ei, en tiedä itse asiassa. Se on vähän häirikönyt niin, täällä. Niinku mä en tiedä, mitä tässä on tapahtunut sillä välin tiedäkö, kun mä oon ollut pois. Mutta joo, siis tota... Siis kehotettiin poistumaan monesti. Ja tota... Niin, mä sanoin kyllä tossa äsken, että mä oon pelkän poliisi, mutta... Mä en tiedä, mitä te tässä teet. Edelleenkin. Menkää. Hei, ihan oikeesti, sinä siinä. Joo, kiitos kaikille. Voi ja hei, tämä sama punatakki, niin se on jotenkin sattunut niin ihan hienosti muistaa vasenkin. Joo, että, joo. Vittu, mulla menee motivaatio tämmöseen. Joo, mutta mä siis siitä vaan sanon, että siis toi... Tää on raskasta, kun täällä tullaan tänne autokaupalle perseelleen, kun tää on ihan niinku yhtä lailla työ siinä, missä muutkin, että... Juu, eli se on tällä häiriköinyt jo. Juu. Juu, no mä kävin. Ja sitten toi, mä en niinku, jos mun työntekijät on, siis en tiedä, että onko mitä tapahtunut, mutta jos mun työntekijät on niinku tässä pistänyt vastaan, niin en, siis mun siis se on ihan... No, niinku omistaksä tän paikan? En, siis tota, mä olen heidän niinku alempi esimies. Juuri sä oot pyytänyt tätä poistumaan tältä alueelta. Juu, olen. Se ei oo toteutunut käskyä. Juu, mä 15 minuuttia sitten, 20 minuuttia sitten sanoin jo, että poistutko. Niin, ja se mä otan sen kiinni ja vien tonne. Se vähän heti rauhoittumaan. Tossa, että haukku tässä kaikkea. Tutko tähän kaveri? On. Moi, juu. Käännytkö tano niin selkä muhun päin ja lähdet siis tänne asemalle? Siis ei saa siitä mitään vaan, että ne just löi mua pesäpallomailoilla päähän. Joo, no. Tuolla ei kyllä kukaan puhunut pesäpallomailoista, eikä tässä... Katopa niitten taskut vaikka, punainen pesäpallomailo. Sano, kuka on lyönyt sua? Mä oon varmaan, se on joku näistä, näistä myyjistä. Ja yksi juttu, että... Poliisi. No. Että olisiko siinä mitään, kun me vähän vaadittais ehkä korvauksia niistä meidän autoista, kun ne meni vähän rikki osalta. Sä ajoit mua päin 3 kertaa, niin eiköhän se ole ihan se selkä, että se menee rikki. Autoa päin, kun mä ajoin sen kaiken. Kaikki, että... Se on kyllä jännä, että tota julähtee silti muistaa. Joo, no, mä sanoin jo, mitä me käsitellään tää homma, että... Mut siis kaikki, jotka nyt haluu korvauksia, tulee asemalle. No, sä haluun korvauksia, en tiedä kyllä mistä, mä haluun. Joo, no, joo. Joo, mutta kiitos poliisille tästä sun työstäsi. No, mutta hei, ei mitään. Juu. Mä menen tonne tota, Helsingin pääasemalle. No niin, no mutta adios. 2-4-3 kuljettaa. Mä niinku hakkas mua tossa maassa pari kertaa koko ajan. Juu, mutta jos sut on kerta hakattu, niin et sä sitten mitään muistakaan. Aha. Mennään vähän reippaammin tonne asemalle. No niin, nyt ollaan täällä asemalla. Tiedätkö muuten, kun mulla tota lukee, että mulla loppuu toi ajokielto, niin 9.11. Niin onko se sillä, että se niinku loppuu silloin, kun on 9. päivä, vai silloin, kun se 9. päivä loppuu? Loppuu samana. Aha!
Mitä vittu? Mitä? Loppuu samana päivänä, kun siinä lukeekin. Okei. Okay. Mun käsityksen mukaan. Ei, mä saan hakea sen huomenna. Joo. Saremme. No. Mä en näe sun kuljetettavaa. Niin mitä? Niin tota, saattaa olla sellainen juttu, että meitä oli nyt, näitä oli kolme kiinniotettuna. Ja nyt meitä on yksi kiinniotettu. Niin mä sain tuon yhden ID:n, joka lähti. Meistä tuntuu, että se lähti niinku, että pääsee pois tilanteesta. Ei oo mitään ID:tä. On, 94 hukuma. Kato nyt, missä tilanteessa me ollaan. Missä? Että kato, missä tilanteessa me ollaan, että noi sanat voi valita vähän tarkemmin, että laita vaikka kautta me. Tää on nyt vähän huono hetki tässä. Juu, no puhutaan myöhemmin. Juu. Se. Mitä sulle turvallisuustarkastuksessa? Tuut raudat pois ja tota noin niin... Selitätkö vielä omiin sanoin ihan just tota noin niin? Mitä? Selitätkö omiin sanoin, että siis... Sä olit siellä... Sitten... Niin. Mä muistan vaan se, että mä olin siellä ja just... Olin pyörällä siellä. Joo. Siis mä kuulin, että... Sä olit siellä ollut pyörällä... Sut oli pyydetty poistumaan ja sä olit jäänyt häiriköimään sinne ja sit sinne yritti kutsua viranomainen eli poliisi sut pois ottamaan alueelta. Se yks sanoo mulle, jos sit tota, joten ne käski mut tulleen puhun sen sisällä ja sitten jotain tämmöstä ja sitten ne tota löi mua kuvamailuaan pesäpalomailua. Juno, annatko sun henkkarit? Joo. Mä nyt tohon pesäpallomailla juttu ota kantaa, kun mä sitten sen enempää tiedän ja... Kun tosiaan mulle vasta mainitti tosta pesäpallomailasta jutusta, olit ainut, ne oli sinä. Joo. Joo, sori, mutta sä tukkaas tukkaamaan tossa noin kuin ohit. Juu, mä voin nyt tulla. Halo? Noniin, mä käyn tuolla ylhäällä, että siellä on tota noin niin kaverit, jotka haluaa jotain lisätä tästä asiasta. Ei, ne on ylhäällä vielä, ne on tossa huoneessa, me päästään. Huoneessa? Tässä. Siinä. Ah, no niin. Päivää. Joo. Päivää, tultiin niitä korvauksia. Niin olitte niitä työntekijöitä siellä. Kyllä. Juu, ja se kaveri oli häiriköinen, että olitte käskenyt sen poistumaan. Kyllä, joo, monta kertaa. Juu, niin. On vähän niitä vaurioita, mitä siitä on tullut, niin haluatko sä, että luetellaan? Juu, tota näin, kun te tulitte tänne tiloihin, niin mä aloin tekemään teille turvallisuustarkastuksen tässä. Juu. Juu, ei mitään. Tarviiko laittaa kädet ylös vai pystyksä muuten? Okei, no hyvä. Joo, hyvältä näyttää. Jäs. Juu. Joo, no niin. Kertokas vaan. Kumpi aloittaa? No aloitassa. No, mä en voi kertoa vähän mitä mulle kävi ja mitä meidän yritykselle kävi. Elikkä, no mä en valita sitä mitä mulle tehtiin. Elikkä mä olin siinä mun autolla ja ajoin mun autoa päin useita kertaa ja se meni rikki monta kertaa. Ja sitten aina kun lasit meni rikki mun autossa, ne kaikki lasinsirut lens mua päin ja mä joudun käymään sairaalalla. Ja ajeli mun päältä muutenkin silloin, kun mä olin jalan, niin muutaman kerran sillä sen polkupyörällä ja sellaista teki mulle ja sitä ajeli meidän noita käytettyjä autoja päin ja meidän yrityksen tiloja päin ja häiritsi meidän tuota yrityksen niin, rauhaa. Eikö se jonkun asiakkaankin autoa päin mennä? Joo, meni. Sen takiahan se koko riita alkoi, kun mä sanoin, niin, että poika pysäyppäs nyt vähän sen, kun ajeli vähän asiakkaiden autoja päin. Juu, no mitäs? Sulle varmaan tällä... sulla oli varmaan sama tarina. No aika lailla. Tuota niin kaksi kertaa se ja mulla päin sille mä joudun tota niin läsin kumohon ja tuota niin hyvin pitkälti tuota samaa, että oli häiriöksiä ja tuota niin noita vaurioita tuli. Mm. Ja kun se ei oo mitään halpaa hommaa korta niitä autoja, se on tonni per kerta tuolla Espoossa. Juu, näinhän se on ja teillä on joku yhteissumma varmaan, missä te ootte valmistata noin niin, että taas jätetään tähän. Niin teillä on varmaan joku summa mielessä. No, itse asiassa ihan ei kyllä oo, mutta... Pitää varmaan tuo Juhanin kanssa tuota, niin vois sillä varmaan kysyä sitä, mitä mieltä se on. Mä voisin vaikka soittaa tuosta Juhanille, jos se ei haittaa. Juu, kukas se on? Se on se meidän esimies. Meidän varatoimari. Saisitteko sen? No joo, no eipä mitään. Joo. Ei no ollutkaan. Siis se, te juttelittekin tuo kaupalla. Kyllä, tälleen.
Aallo, niin me ollaan tässä poliisilaitoksella, niin olisiko sulla heittää yhtään sitä summaa, että mikä meidän pitäisi pyytää siinä korvauksena, kun se on ajanut meidän asiakkaiden meitä autoja päin, meidän tiloja päin, ja se on tai satuttanut mua ja tätä toista henkilöä usein kertaa vakavasti. Joo, me ollaan tässä nyt poliisin kanssa justiinsa. Joo. Jes. Joo. Joo. Jees, moi. Sano vaan, että kyselee poliisilta. Ei meillä ole ihana summaa, mutta sen mä sanoin, että pelkästään autosta se on se 2 000 kun 2 kertaa korjattiin ja... Juu, ja sitten... Se on kuitenkin vähän henkilövahingot, niin se on aika... Ei ole mitään halpaa hommaa poistaa lasinsiruja henkilöistä ja... Juu, ja se on jalko. Vähän kivuliastakin ja... Juu. Niin. Kun mietin, että... No nää autot nyt ainakin maksetaan totta kai nää teidän sairaanakulut ja... Sitä on hyvitys tosta, että... Onko se niinku minkäänlaista summaa niinku? No, olisiko sulla heittää jotain? En mä oikein tiiä. Se tuo rapraa ja vissiin kaupungissa. Ei saamari. Ootas nyt, lasketaas vähän sen. Koska meidän henkilövahingot niin noin. Sit sä et sä räytä rauhaa. Sademetsä. No. Kato siitä sakoista paljon ne henkilövahingot maksaa. Ja sit mä... Sillä mä yhden sitä. Mitä? Siis mä nyt kysyn näitten toivetta tässä, että kun niitä on vaan henkilöstö. Okei, no niin, joo. Joo, eiköhän me saatu nyt se toive oikeukeksi. Me ottais 10 000 €. 10 000 €? Kyllä. Juu, no se kuulostaa niinku yhteensä. Niin, siis koko... Kaikki nyt... Koko skeissi. Juu, no toi kuulostahan loogiselta on hyvältä, että jos siellä on kerta... Mä kävin vielä kysyä tuolta... Itse häirikältä. Joo, se on vähän sitten äkäinen meille, että... Juu. Juu, no venatkaas tässä, että... Juu, se on ehkä parempi, että se enää meitä. Juu. Joo. Päivä. Moi. Niin sellainen juttu, että... Kuuselaatu. Sulta pyydetään 10 000 € korvauksia ilkivallasta ja vahingon teosta ja... Tää? Kyllä. Sä olit autoja rikkonut siellä. Niiden tiloja niin sanotusti rikkonut. Vahingottanut niitä henkilöitä, kun autosta on näytänyt lasinsirpaleita. Kun sä oot rikkonut niitä... Onko se mitään todisteita tämmöisestä? Kyllähän me siellä kamerat on esim. Niin sieltä saattais nähdä ehkä. En oo varma. Kyllä mä katsoin ne kamerat niin näette kunnolla. Mutta siellä on kumminkin 3-4 todistajaa, että en mä tiedä kannattaako se nyt lähteä väittää vastaan tässä. Kauan muodittu menee. Siis siellähän koko porukka todisti käytännössä sua vastaan, niin en mä nyt tiedä näis. Mä en näyttäis mitään ihmeempiä. Jos sä sen 10 000 nyt maksat, niin se päästä aika halvalla tässä. Mä muistan... Semmosta ei mun päälle on ajettu, ettei se oo sillä niin, no ei ihan sama. Mä maksan se 10 000 sit varmaan. Juu, no onko tuota noin pankissa se 10 000? Mulla on 70 000. Juu, no jos me lähdetään hakemaan 2 se 10 000, mä vien ne tonne henkilöille ja mä haluut sä ite viedä ne? Me voidaan vaikka viedä sunkaan. Joo, no niin, no. Onks mä viedä? Mä käyn vielä ilmoittaa tuonne, niin. Sademetsä. Juu. Niin se kun se oli, niin se meni. Ai kuka? Se Aaltonen. Ei Aaltonen. Mä tiedä, se tulee tähän tonne mulla. Onko sitä löysiä? Taksifirman kanssa. Joo. Ollaan mietitty. Noni. Sieltä se tulee. Se suostuu maksaa ne 10 000, eikä tässä vissii kellään mitään vaatimuksia muuta vissiin. Juu. Ei joo. Ei oo mitään muuta. Poliisin toimesta me ei aleta tässä mitään enempää säätämään. Et... Juu. Joo. Jos tää on teille ok, niin näillä mennään. Juu, kyllä tää on meille aivan ok. Juu, jos te tuutte vaikka tonne ylhäälle odotustilaan, niin... Jees, no me tullaan. Juu, niin me tullaan tuodaan ne rahat teille ihan tässä 5 minuutin sen. Juu. Jees. Mitäs se on? Tää on kyllä hieno asema teillä. Joo, tää on kyllä ihan hieno. Ei mitään, puhuttiin vaan tuon toisen poliisin kanssa, saattaa tulla kohta pitää vaikka sun kanssa noista, jos meidän firmalaisille saisi jotain käsirautakatta taserilupia hommattua, kun siellä on noita justiinsa, niin ei vittisi käyttää mitään tommosia, mistä voi tulla aukuvaurioita. Siis lupailitko teille jotain?
Ei mitään lupailu, mut siis sanottiin vaan, että tullaan kohta puhuu sun kanssa. Näin niinku alustavasti. Niin, juteltiin vaan ajankuluksi. Kun sitähän mä oltiin tänne justiinsa hetki sitten tulossa kyseleenkin, mutta kävi tämmönen pieni keissi, kun mä otin auton ulos, niin... Se tuli yksi kylähurja. Juu, no mut me tuodaan kohta ne rahat. Joo, ne. Sen 2 tonnia vaan. 2 tonnia vaan. Koska ette onnistunut sinä, niin... Tuutko käymään tässä? Hyvä. Mitä nää yhdet selittää jostain teisereistä? Juu, niin tota... Halus vaan puhua sulle. Että sä, et ne sais luvan käyttää teiseriä siellä autokoulussa. Et jos tulee jotain paskaa, niin... Paskaa niskaa, niin voi tota... Itse puolustaa. Juu, meillä on päätäntävaltaa tuolla, ja ne täytyy sitten tota noin niin pukin kautta suurin piirtein hoitaa. Juu, no niin, hyvä. Ne haluu vaan puhua sulle siitä, mutta voit sanoa suoraan niille, että ei ole päätösvaltaa. Juu, mä kyllä sanoin jo. Aha, sanonko? No totta kai. No okei, okay. No niin, hyvä. Me katsotaan toi, ja mä menen nyt tekemään paperihommia, ja sit me ollaan valmiita tota partioimaan takas vapaita. Nonni. Meekö sä vapaalla? Heti kun me saadaan hommat hoidettu tästä. Onks sulta paperihommia kanssa? Ei oo. Nähän perseestä. On kyllä aika. Aika munasta. Näinpä. Mä menen nyt tekemään ne paperihommat. Joo. No, mikä sen nimi oli? Mä oon ois. Katu Mononen. Joo. Mikä se on? Laitun lasen. Tänne mullankaan. Ai niin sekin oli. Kuulitko? Joo. Mä olas. Noni. Tuu vaan. Noni. Hyvä, lasku sovi. Niin, et onks se sit, että mä saan ajaa se ajokortin niinku huomenna vai onks se sit, kun se lukee... Aha, mä oon täällä vielä. Mun lukee, et 9 syöt. Käyt vaikka huomenna ajaa sen. Okei. Siis siinä päivänä... Sullehan on annettu se päivämäärä. Monessa oli? Se tosa juukee tota... Jos... Sä jääksä ton... Ota. Se päättyy vissiin 14.36 suojakielto. Huomenna. Kyllä. Okei. Okay. Silloin voidaan mennä ajaa sen kortin ja tekee teoria kokeen uusiksi. Okei. Okay. Joku käydä tuossa automaatilla. Joo. Mä nyt oon täällä jumissa. En ookaan. Haluatko nää ostaa mun auto? Hehehe. Oh, meni vaan se tukenkin. No ei se haittaa. Ah, no mä haluan se haittaa tää. Mä tuun sit takaisin. Juu. Kuvat vaan räplälle mitä koneita tiedät. En mä. Mennään tästä, ne on tossa etu ylhäällä. Kävi, niin mä annan sen. Tuu vaan tänne. Niin. Tulkaa vaan valkopukset tänne. Siis sehän oli Risti, kuka oli ekana töissä. Joo. Sitten oli... No mä oon tullut Juhanin jälkeen. Joo. Joo. Mennään tänne vaan. Jästi. No. No niin, tota noin, niin
Sä voit antaa näille herroille sen rahaa. Kumman näistä? No heitäpä 5 tonnia niin molemmilla. No esimerkiksi. Mä menen tästä välistä. No. Joo, mä sain oman. Joo, kiitos. Noniin. Jees, moi. Tää on tällä selvä. Onks tässä enää semmoista muuta selviteltävää? Kellään mitään väiteltävää vastaan. Siis poliisin osalta tässä ei enää muuta kuin tää kerta nyt meni tällä, että saitte soviteltua, että... Joo. Teillä ei vissi enää oo mitään. Ei oo. No hyvä, että tota noin saatiin poliisit kiiltästä paikalla, kun... Joo. Ei ihan onnistunut kommunikointi hyvin, niin joo. Kiva, että saatiin tämmönen auttava välikäsi siihen väliin, niin... Joo, kyllä. Saadaan hommat hoidettua. Joo, te ootte sitten valmiita lähtemään. Jes, no joo, me kyllä. Lähdetään. Ei siinä sen kummaa. Hyvä, kiitos taas jälleen kerran poliisille avusta. Joo, ei mitään. Joo. Juu, säkin voit punapaitainen kaveri vaan lähtemään. Joo. Miettikö pyörää? Ai me myydään. Toi punatakkinen pitää kattoo vähän. Punatakkinen on nimittäin aggressiivinen noita valkotakkisia vasta. Ei se enää ollu. Ei ollu. Noni, hyvä. Nohan Koskela, Koskela tekee vielä vittu paperihommia alhaalla. Niin. Se on kyllä aika jees. Sellaista. Se oli tällainen vuoro tänään täällä. Toimisto. Mitä vitun toimisto, kun siis... Ilkivaltaa ja... Kaikkea saatana vahingon tekoa. Mitä nyt siihen mahtuukaan? Oi voi. Mut ei kai siinä, hei.